mun kanavalle. Eli mun nimi on Jessica ja mä aion vähän kertoa itsestäni, niin teidän on ehkä helpompi sitten uusien hypätä mukaan. Ja sitten ne, jotka seuraakin mua Instagramissa, TikTokissa tai muuten vaan tuntee, niin saattaakin tietää musta näitä juttuja ja tietääkin. Eli mä oon Jessica, 24V, täytän maaliskuussa 25. Opiskelen media-alaa tällä hetkellä. Oon lähihoitaja ammatiltani, alanvaihdos tässä tapahtumassa. Mulla on koira, Chihuahua, joka on valitettavasti tällä hetkellä hoidossa. Ei päässyt tähän ensimmäiseen videoon, mutta varmasti tulee olemaan sitten kaikissa muissa. Ja miksi mä aloitin nyt tän vloggaamisen, niin ihan sen takia, että se tuli nyt meillä koulussa, mutta mä oon siis, en muista milloin, mutta siitä on tosi kauan aikaa, kun ostin kameran, jolla tällä hetkelläkin kuvaan, niin päätin, että alan vloggaamaan YouTubeen, mutta en koskaan saanut sitä sitten aikaiseksi ja se on itse asiassa unohtunut ja jäänyt. Mä oon aika paljon tykännyt tehdä Instagramiin sisältöä, joka sitten on ehkä enemmänkin vienyt mut sitten siellä mukanaan. Asun yksin, seurustelen tällä hetkellä. Mulla on poikaystävä Mikko, joka on itse asiassa tulossa ihan pian kotiin. Emme siis asu yhdessä, mutta olemme aika paljon toistemme luona, niin se vähän vaihtelee, missä sitten tuunkaan videoimaan. Ja hei, ottakaa mun kanava seurantaan, tykätkää tästä videosta ja subscribeatkaa. Ja joo. Mä vähän ehkä tämän ensimmäisen videon niin pidän semmosena vähän jutusteluna ja mitä mä teen täällä kotona. Ja sitten mä toivon, että mä pääsen pian kuvailemaan teille materiaalia mun päivistä ja aiheista, mistä mä haluan tehdä sisältöä. Toivotan, että saadaan Niki ensi kerralla mukaan. Se on musta pieni karvanen ihanuus. Varmasti tulee monen sydämen sulattamaan niin kuin on minun kaikkien ystävieni. Eiköhän laiteta homma käyntiin. Tadaa! Mä haluaisin tehdä mun hiuksille jotain. Niin, hyvää. Mun jotenkin tuntuu silleen kasvois, että mä haluan kyllä laittaa niihin vähän face mistiin. Tää on niin best. Joo. Hiukset. Tälle tehdään nyt sit jotain. Mietin vähän vaan, että mitä. Harjataan ne nyt eka. Forever go to. Siis mun hiukset ei pärjää. Mä en pärjää ilman oikeasti jätettävää hoitoainetta. Ja toi nyt on ehkä ollut mulla semmonen ikuisuuden käytössä. Varmasti löytyy paljon muita vaihtoehtoja, varmaan parempiakin, mutta toi on semmonen helppo, mä aina saan sen ja ai. Taas pahoinpitelen itseäni. Siis tää on niin perus. Tiedättekö, kun tälleen vaan aina osuu johonkin ja sitten seuraavaksi mietitte, että mistä saitte sen mustelman. Se on, musta tuntuu jokaisen naisen, tytön ongelma. Me vaan kerätään niitä mustelmia. Me aina törmätään jonnekin. Meillä on niinku yhdessä viikossa 10 eri pöydän kulmat osunut jonnekin ja niistä on hirveät jäljet. Mulla on käytössä GHD:n suoristusrauta. Ihan paras, ei polta hiuksia. Kuitenkin aina hallaa hiuksille, tekee kaikki lämpöjutut, varsinkin jos et käytä lämpösuojaa. Niin. Mitä sä voit tehdä, niin vaikka tää on kalliimpi kuin joku 30-40 hiusten suoristin, mutta mä lupaan, että se maksaa itsensä takaisin sillä, että se on hellävaraisempi sun omille hiuksille, eikä polta niitä vahingossa, koska mä oon nähnyt miljoonia videoita, missä tytöt kihartaa ja sitten niillä jää puolet hiuksista siihenkin, koska ne palaa. Idabarkin
tää Heat Protection Spray, eli toi lämpösuoja. Meni silmään. Sitten mä jaottelen, eli päältä noin puolet. Ja sit mä kierrän ne tänne ylös. Pysy siellä. Ei! Okei. No, kai se on fine. Niin puolet ylös. Ja sitten suoristaa. Onko vois loppua tää jo? Miksi näitä hiuksia on niin paljon? Mitäs ostin niitä vielä lisää? Niin ei saa valittaa, Jessica. Can I tell something? Jos mä oikeesti Pradan tämä hajuvesi. Ei oo mitään parempaa. Jos et oo testannut, niin oikeesti testaa. Maailman paras. Kun mä sain ton joululahjaksi, niin mun poikaystävä tietää, kuinka paljon mä olin halunnut sitä. Se raukka joutui mun kanssa kierrellä eri kauppoja läpi. Yritin löytää, kun mä kärsin migreenistä, niin mä yritin etsiä testeriä, että mä voisin testaa sitä mun iholla, että jos mä aion ostaa sen, niin ettei se triggeröisi sitä migreeniä mulla. Ja siitä hyvä vinkki kaikille, joilla on migreeni, niin pyydä testeri, testaa sitä ja katso, aiheuttaako se sulle mitään päänsärkyjä, koska se on super ärsyttävää ostaa monen 10 tai jopa 100 euron hajuvesi ja sitten sä saatkin migreenin siitä ja sä et voi sitä käyttää. Se on hyvä juttu perheenjäsenille tai sitten ystäville, niin he saavat sitten aina välillä hajuvesilahjuksia. Mutta joo, tonniksi jälkeen niin mulla ei ollut yhtäkään hajuvettä, joka olisi mulle sitten aiheuttanut sitä. Nyt me ollaan valmiita ja mennään keittiöön tekemään mun ihan lemppareita, eli miksi mä niitä Big Mac tortillat, mutta mä käytän nyt Amerikan dippiä vaihteeksi, koska mä oon vähän kyllästynyt siihen itse tehtyyn Big Mac kastikkeeseen. Ja mä en käytä mitään perustortillalättyjä, eli mulla on noi pienikokoiset maissilätyt. Mielestäni se on paljon kivempi syödä niitä semmosina pikkusemman kokoisina, paljon helpompi. Bye! No niin, täällä on ensimmäinen valmis ja päästään täyttää toinen. Eli mä laitan ensin vähän punasipulia, sitten tomaattia, salaattia ja kurkkua. Ja mä rakastan yli kaiken punasipulia, niin mä tykkään laittaa sitä vielä tohon päälle. Amerikan dippi. Ja sitä laitetaan sitten tänne miten itse haluaa. Mä tykkään laittaa tahin päälle. Seuraavaksi päästään maistelemaan, miltä nämä maistuvat. No niin. Voivat odottaa, nämä on niin hyviä mozzottasia. Niin hyviä. Tätä. Niin hyvää. Ei! Mähän on oikeesti, mä oon myyrä. Mä en näe mitään enää ilman laseja, niin kuin hyvin kirjoittaa tai muuta. Mä tarviin nää lasit aina. Se on vaan pahentunut. Vuosi vuodelta pahemmaksi. Mietin vähän vaan, että kuinka paljon mulla on näköä enää sitten kun mä olen vanha.
kiitos tästä kerrasta ja ensi kertaan!